Möi, minä olen laivamies 1. Ja laivamies 2. Ja laivamies 3. No ja tervetuloa laivaan. Kaikki laivaan. Me ollaan punkut merien. Miksi mä voin laittaa pankkiin rahaa? Koska sinä olit semmoinen kanamies. Tämä tosiaan oli sen verran hauska peli, että ajattelin, että pelaamme tätä uudelleen, koska tämä on niin hauska peli. Tolle! Noin. No, pitäisi löytää minun targettini. Eikä jos joku ei muista, mitä tässä tehdään, niin tässä pitää etsiä kohde ja tappaa. Huima-allas! Missäkään minun kohteeni mahtaa olla? Missä mahtaa olla? Yhtä täysin hukassa. Jep, me ei olla ollut tässä laivassa ennen. En muista, mistä pääsee dekseihin tai dek B-hen tai... Jep. Kaikki laivaan! Koska se ylhäällä. Okei, se on näkee ylhäällä, okei. Hello. Hello. Ah, tämä on. Okei. Ylkeen justus. Joka kuinka ylhäällä. Niin? En ollut minä. Ole hiljaa. Ei, nyt mä oon mennyt väärän. Ei mä ollut tämä, millä mennyt oikeeseen suuntaan. Täällä on kalanpää. Missä on kalanpää? Ja se on kauhean iloinen kaveri. Missä on mitä? Täällä näin. Anna suikkaa baarimikko. Täällä missä mä oon. Jääkaappi. Tiedän, minä missä, syön. Tiedän edes missä sä oot. Minä syön jääkaapista ruokaa. Mä syön suklaapatukan, niin mun jano menee alaspäin. Landlooper has been detained by security. Okay. Biljardipöydät. Missä on biljardipöydät? Tos on siellä, missä sä olit juomassa. Baarimikko oli tossa. Mistä sä tiedät, missä mä olin juomassa? Mä en näin tiedä. Oi ei. Mä voisin ottaa tästä polkuen. Tarvitsee löytää sänky. Mä saan vankilaruokaa edes täällä. Jaa, nyt sai. Mulla oli toi, mä en pystynyt juokseen tai mitään, kun mulla oli niin alhaalla toi uni. Joo, joo. No, täällä on PC. Tai sitten minä tarvii kyllä juota vaan. Kun se baarimikko ei antanut mulle. Voi ei, Justus pääsi vankilasta. Muhaha. Justus oli se mun... Eli mulla on enää 60 sekkaa aikaa. Löytää ase ja löytää sut. 60 sekkaa on aika pitkä aika. Aika vähän. Tällä juoksun nopeudella. Nyt minun täytyy tekee virtsällä. Täällä on smagmaa lattialla. Mitä? Okei. Okay. Smagmaa. Jää tää mun hahmo olikin näin, okei. Okay. Meni silti miestepessaan. 30 sekkaa. Ei kyllä nyt kuule löydy edes asetta. Missä täällä on kaikki... Tähän oveen tuli kauheen reikä, kun mä löin sitä tällä mun biljardimailalla. Älä lyö. Siis löin jo. Tuolla on tuo. Mistä täällä näkin sen listan, että millä asialla saa paljon rahaita? En mä tii. Wow. Minä muistan. No, kattokaa kontrolleista, sillä se ikinä löytyy. Money for victory, 2,5 miljoonaa. Okei. Okay. Mä arvasin, että kun voittaa tämän pelin. No, mulla on uusi kohta. Juu, siis sit loppuu peli, kun joku saa sen täyteen. Tai 20 minuutin päästä, jompikumpi. Aha. Chicken has been dead. Ops, possession of a deadly weapon. Mä otin biljardimailan käteen, se on deadly weapon. No niin, no. Tosi. Well, hello.
I take this, thank you. Mä en pelaa enää tätä. Miksi? Mä en. Mä en suostu. Just tuu se näyttää. Mulla on pyjama päällä. Tai tämmönen vankila. Nyt mun pitää vaan varoittaa chicken sammua. Nee, mä oon vankilas vielä. Nyt mä pääsin vasta pois. Missä hitossa täällä on kaikki hytit? Ah, tuolla näkyy first class cabin. Krohpyys. Täällä suihku jossain. Noin. Kylpyammis. Noin, nyt pitäis löytää ruokaa ja sosiaalista kanssakäymistä. Horli. Oho, hirvetää. Terve. Mitäs Petteri? Otan yhden biblen. Mä jahtasin väärää tyyppiä. Jee, sain topkin. Oho, aika paljon pisteet. Tai rahaa. Missä on minun metsästettäväni? Ne ei oo tullu, nyt tuli. Ethel beliä. Mikäs täällä oli pankki? Hopla. Hopla, noin. Otikohan me sittenkään niitä shipmettejä, kun tää vaikuttaa aika tyhjältä. Ja se, että meille tulee koko ajan toisemme. Sekin vaikuttais vähän siltä, että tottunut. Well, no. Täällä sitten vaan snikkailen. Hei, sillä on Dodo. Rip in pizza. Minä tarvitsen ravintolaa. Ah, tuolla on dining hall. This is... Sparta! Vitsi oli oma keksin. Tämä on Sparta. Hei, tää on Sparta. Joo, aika muista kyttäämistä. Nyt mä löysin vessa, finally. Dodi löysin vessa. Mä kylven. Totta kai. Chillisti. Apua, mä kuolen kohta nälkä. Hui, vittu, siinä on se Lenderman. Apua. Juu, ei kiitos. En halua halia. Vaikka se näyttäkin, että se haluaa halia. Tuolla on Galeran kahvi. Sinne. Ja kauhean hyryni kuuluu Justuksen puolelta, kun hän on kiviä. Miksi? Minun täytyy höpöttää koko ajan. Kyllä. Kyllä. Oi kyrsä. Eihän tätä ole kiva katsoa, jos me ollaan vaan hiljaa istua keskellä. Nei. Mä yritän keskittyä. No ei semmoista tarvita. Esimerkiksi nyt mulla ei mitään kerroja, missä on ruokaa edes. No tervetuloa kerroon. No jääkaapissa. Hyvä. Ruoka-automaatti. Ruoka-automaatti löysin juuri. Mäkin sen yhden vieren. Vankilassa on ruokaa. Joo, no ei oo sen arvosta ikään. On kauhean nälkä, vois lähteä vankilaan. Niin. Nom nom nom. Nyt mä löysin sen teidän Slendermani, eli mä oon jossain teidän lähellä. Et se nyt enää oo, kun mä lähdin pois.
Niin, te lähditte pois täältä. Oh, hello! Shit. Hello! Hei, mene pois. Minenkin. Et sä edes mun kohdet, niin. Etpä. No et oo. Jaa! No mähän sanoin, miksi et uskonut? Oletko mene pois! Miekka ei ole yhtä tehokas kuin hirve. Se meni läheltä! Terve herra poliisisetä! Get out of it! Get out of it! Hello! Okay. Mä sain jokin tässä loppurundin. Ei niin sä tehdä. Hello! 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 Justus paskan. Jep. Miksi tässä on ruumispussi? Ei! Yes! Mä ammuit ohi! Sit mä kuolin! Get wrecked! Mä ammuin sua dilkkaan. Koska se osuma seinään kuulu. Sit mä kuolin sen jälkeen, kun se osuma oli osunut sen seinään. Mun häirittää sen. Olen aika myrkkyinen. Aa! Tosta sen saa! Et sinne tänne sä tuli. Please. Mä sanoin, että älä tule. En mä ollut tullut, mä seidoin siinä edessä. No ei tule tommosia lehtiä, kun käy suskussa. Jumalauta! Tosta aseesta saa paljon rahaa. Kyllä. Se oli jo silloin varmaan toppina. Mä en yhtään tiedä, mistä sen tierlistan löytyy. Mitä noi aseet edes näkyy? Sä pystyt iillä, kun menee inventoriin, niin siellä. Ei oo toi. Niin, mutta mistä näkee, että mistä aseesta saa eniten pisteet? No kun... No en mä sitä nyt teille kerro, tietenkin. Pakko kertoa. No ei, tietenkään. No kun mä luulin, että se on tosta... Mikä toi jo? Täpistä, mutta ei se oo siitäkään. Muista enää. Kerto sitten. Mä löysin sen vahingon. Kun mä en oikeesti voi kattoo sitä, kun mä en halua tehdä makaa. Aaaa, nyt mäkin näen se. Joo, joo. No mikä se oli? Hei, mä nauhoitan, niin mä haluan, että katsot jutun ottaa puoli minuuttia sen takia, niin, niin. Kun näppäin. Katoppa, joo. Krugi, Mally, Walking Stick, Spot Razor, Umbrella, Cooking Pot. Mä taitaa olla joku noista. Muuten hyvä, mutta mulla ei varmaan... Mulla ei mitään. Holy shit, meinasin tippua tonne järveen. Miten mulla lähti taas voi olla nälkä? Mulla on jano. Mises täällä olikaan se kaffi? Ui saatana! Hei! Mä menin tosta ovesta ajohi! Et men. Meninpäs. Mun kuvas et men. Petturi, mulukko. No, ei saa itsekään ottaa omia juomia, ne on ihan perseesti. No nyt ainakin ristoutui nuo mittarit. Jää. Tää puhuu, jää. Mitäs täällä on? Tää tuskin on. Semmonen ase, että tästä joutuu vankilaan. Oo, kaikista joutuu vankilaan. Ihan sama mikä sulla on, vaikka sulla olis kävelykeppi tai taikasolva tai mitä vaan, niin sieltä vankilaan. Vankilakuttu. Ei sateenvarjosta ainakaan joudu. No miten helvittiin? Lyöpä sille tota poliisimestaria päähän. Eh. Miksi? Miksi löysin? Siksi se on hyvin epi. Hello! Gluk. Hello. Mikä pois? Huomenta ja lässyn lää. Hei! Mitä toi ei näe multa? What? Ai tää ei niinku kelpaa. Nope. Näköjään ei, juu. No niin. Round is over. Onks tää baarimikko ei kiinnosta, vaikka tää vetää toisen? Jep, näköjää.
The hunt is on, se ei edes alkanu vielä. Mulla se roundi ei edes alkanu vielä meinaa. Mulla oli vielä tos, että ei oo kuoreja annettu. Joo, mäkin otin vain chassin, että se on 50% todennäköisyydellä sinne, niin... Mulla vielä... Just. Oli vielä krokettipailla, niin sain ekstra cashia. Sitten enemmän mua häiritti se, että se ei ollut mulla ainakaan alkanut se roundi vielä, ja silti sä sait niinku tapon siitä. Mikäs? Nyt oma puikko. Se täällä on kaikki aseet. Ha! No, nyt mä heitin se sit pois. Hyvä. Hyvä työtä. Kanan aipoinen mies. Missä täällä oikein mahtuu kaikki? Joo, joo. Missä on rappuset? Vähän joka puolella. Kysyn nyt vain. Oho, mä lagaa. Dodo-lintu. Se oli siini. Shank, Cutthroat, Razor, Spook, Watch, Bennet, Blunderbuss, Dotson. Tää on aika lyhyt. Taas mulla on nälkä, miten vittua? Sun pitää kuolla välillä. Niin täytyy. Liian kauan olla elossa. Ammu ittes, tossa on naset! Voiski. Jaha, kuus kuori, Gilbert Orr. Ei ole minun tapettavani, minä olin Gilbert Orr. Oi herran jumala. Erittäin hyvin sanottu sillä perään. What? Miks se yhtäkkiä sit loppu? En mä tiedä, kai se on se 20 minuuttia mennyt. Kai se on sit 20 minuuttia mennyt. Jee, siinä. Okei, no. Näin me sitten seuraavassa pelissä. Jes. Morjes. Näkemiin.